Tänään tehdään nopea porkkana sinihomejuusto keitto ja sitten jälkiruoksi vielä tällaisen hyvin marinoituja appelsiineja. Me aloitetaan keiton valmistuksesta, mulla otetaan kattilassa vähän vettä. Mä lisään siihen sitten porkkana soseen ja sen jälkeen kun ne on kiehahtaneet, sitten tulee vähän tällaista ruokakermaa, jossa mukana on jo se sinihomejuusto ja vähän tuoretta yrttiä, timiamia. Mutta ensin tämä sosen lisääminen. Tällä alkuvuodesta niin nämä ruoanlaitto pitää olla tosi helppoa ja tämä on hyvä esimerkki siitä, että nämä soset on niin monikäyttöisiä. Jouluaikana me tehtiin näistä laatikoita ja nyt voidaan sitten hyödyntää keittoihin tai vaikka leivontaan. Näillä on monta erilaista vaihtoehtoa. Tuore timiami vielä mukaan ja sen jälkeen siirrytäänkin tuohon jälkiruokamaailmaan. Keitto tuoksuu tuossa mukavasti ja nyt tehdään se rinnalle jälkiruoka. Kuoritaan ensin appelsiinit tästä. Ja appelsiinia kun kuoritte, niin tällä tavalla tässä on se etu, että me ei tule tähän pinnalle yhtään sitä kuoriainesta, sitä ohutta kalvoa. Tuo on hyvin tällaista puhdasta ja helposti syötävää. Ja sitten laitetaan tarjolle se jogurtin, pienen määrän jauhetun kanelin ja sitten makeutetaan vähän vielä lisää tuolla hunajalla. Sitten tulee mukava, helppo jälkiruoka. Noin, jälkkäri on valmis. Sitten laitetaan vielä lämmin höyryävä hyvä keitto tänne lautaselle. Meillä on huomenna sitten tulossa aika merkityksellinen päivä. Meillä on tulossa 1000 mitä tänään syötäisiin ohjelma. Ja mulla on vieraana täällä K-kauppia. Sitten me nähdään tietysti myös sitten huomenna. Ai, kun tuli hieno juttu. Moi moi! To be continued.